Hello, hello! Heti kärkeen muutama tärkeä sana yhteistyökumppaniltani Asuntosäästö Oy:ltä. Nimittäin niin kuin olen kertonut, haluan, että suomalaiset vaurastuvat. Ja tie vaurastumiseen on sijoittaminen. Asuntosäästö Oy on yksi mahdollisuus muiden joukossa. Se on yhtiö, joka harrastaa ihan perinteistä asuntosijoittamista. Se ostaa asuntoja isoista kasvukeskuksista ja vuokraa niitä eteenpäin. Sijoittaja, sinä, minä, kuka tahansa, voi ostaa Asuntosäästö Oy:n D-osakkeita. Näitä osakkeita vastaan Asuntosäästö sitten maksaa sijoittajalle osinkoa 4 kertaa vuodessa. Tässä on kysymys ikään kuin tämmöisestä, sanoisin, avaimet käteen paketista sellaisille sijoittajille, jotka eivät itse halua, viitsi tai muusta syystä vaan voi nähdä sitä vaivaa, joka asuntosijoittamiseen liittyy. Eli siis ensinnäkin etsiä sopiva kohde, kenties remontoida se ja sitten lopuksi etsiä sinne vielä vuokralainen. Tästä kaikesta Asuntosäästön kautta sijoittamalla vapautuu. Edelleen asuntosijoittamisessa tarvitaan melko isoja pääomia, koska täytyy siis ostaa kokonainen asunto. Asuntosäästön kautta pienin sijoitettava summa on 500 €. Ja vastaavasti sitten taas ylärajaa sijoitettavalle rahasummalle ei ole. Tuotto, jonka Asuntosäästö sijoittajalle maksaa, riippuu sijoitusajan pituudesta. Mitä pitempi on sijoitusaika, sitä suurempi on tuotto, joka sijoitetulle pääomalle maksetaan. Ja tässä näkyy nyt sitten tuo tuoton kehitys sijoitusajan pituuden mukaan. Jos sijoittaa yli 3 kuukaudeksi, maksettava tuotto on 4%, yli 6 kuukauden sijoitukselle 5%, yli 9 kuukauden sijoitukselle 6% ja yli 12 kuukauden sijoitukselle Asuntosäästö maksaa 7% tuoton. Ja tähän vielä täsmennyksenä se, että jokaisen tuottoprosentin osalta kysymys on vuosituotosta, jonka mukaan tuo varsinainen osinko sitten lasketaan. Juridisesti ottaen sijoittaja on Asuntosäästön osakkeen omistaja, eli maksettava tuotto on osinkoa. Koska Asuntosäästö on listaamaton yhtiö, se ei siis ole pörssiyhtiö, maksettavaan osinkoon kohdistuva verorasite on pienempi kuin pääomatulossa normaalisti on. Kyse on niin sanotusta huojennetusta osingosta. Sijoittaja maksaa Asuntosäästöstä saamastaan osingosta 150 000 € saakka vuodessa 7,5% veroa ja 150 000 € ylittävästä osuudesta veroa menee 28%. Normaalisti pääomatulovero on 30% tai 34% riippuen pääomatulon suuruudesta. No miten tämä nyt sitten näkyy sijoittajan rahapussissa ihan konkreettisesti? Otetaan esimerkki. Kuvitellaan, että minä sijoittaisin Asuntosäästöön 10 000 €. Tälle summalle maksettava tuotto olisi 7%, eli 700 €. Tästä 700 €:sta maksaisin veroa 7,5%, eli saisin puhtaana käteen 647 € ja 50 senttiä. Jos maksaisin tästä 700 € normaalin pääomatuloveron, saisin puhtaana käteen 490 €. Tässä esimerkissä saatava verohyöty olisi siis 157 €50. Tämä siis johtuu siitä, että listaamattomat yhtiöt kuuluvat niin sanotun huojennetun osingon piiriin. Ja sitten vielä yksi hyvä puoli, joka tähän liittyy, on se, että Asuntosäästö ilmoittaa kaiken maksamansa osingon suoraan verottajalle, eli sijoittajalle ei synny tästä minkäänlaista ylimääräistä verosäätöä. Kaikki maksettava osinko näkyy suoraan sijoittajan veroehdotuksessa. Lisää tietoa Asuntosäästön liiketoiminnasta sekä muun muassa useimmin kysytyt kysymykset löytyvät Asuntosäästön nettisivuilta osoitteesta asuntosäästö.fi. Suora linkki tällä hetkellä vasemmassa yläkulmassa ja description-kentässä. Ja sitten vielä lopuksi huomautus siitä, että toisin kuin monet rahastot, Asuntosäästö ei peri lainkaan transaktiokuluja tai hallinnointipalkkioita.
Hello, hello! Siitä käyntiin tämän viikon viisastelu. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on Teren näitä korruptio-oluita tuotu tähän esille. Tämä on hyvä, koska meillä ei ole mitään vaalikaranteeni. Tai siis hetkinen, meillä on vaalikaranteeni tässä ohjelmassa, ja juuri sen vaalikaranteenin takia nämä täytyy tyhjentää nopeasti, että niistä päästään eroon. Saanko sitä maistaa? Totta kai, ei muuta kuin ääntä kohti. No niin, no niin, selvä, lähtee siitä. Se on nyt, kello on hieman vähän laisesti, mutta en kehtaa kieltä. No mutta porvarillisesti, tämmöiset seitin ohuet päivä. Kyllä. Kuuntelijoille ja katselijoille tiedoksi, että tänään otetaan, niin kello on 10.53 perjantai aamupäivällä. Mutta siis aika lähellä 12. Kello on riittävästi. 9:00 kaupatkin aukeaa. Mutta hei, eli mennään viisasteluihin. Ja tänään meillä on luvassa siis ainakin, mä haluan puhua PKK:n lipusta tietenkin, koska jälleen sananvapaus corner pyörättää. Sitten meillä on Twitterin näitä paljastuksia. Nyt on tullut hyviä paljastuksia mun mielestä. Barry Weiss on liittynyt tähän paljastajien joukkoon. Ja oliko meillä muita aiheita? Teillä oli, mitä oli puhetta etukäteen? No en mä tiedä, mutta mennään ainakin tähän. VM taas. Niin, saatanalliset säkeet. Joo, kyllä. Kyllä, niin olikin. Mutta lähdetään tästä. Mä oon tehnyt havaintoja taas tämän PKK:n lippusekoilun yhteydessä. Ja siis nyt vaan ensin katsojille tiedoksi, että poliisi kielsi PKK-lipun. PKK on kurdien vapautusjärjestö, mutta EU:ssa on määritelty terroristijärjestöksi. Poliisi kielsi tämän PKK-lipun heiluttamisen itsenäisyyspäivänä. Vedoten poliisilaissa on aivan tähän perusteet, eli se peruste on yleisen järjestyksen säilyttäminen ja sillä siisti. Eli nyt mä en mitenkään sano, että poliisi olisi toiminut tässä laittomasti. Ei ole toiminut, tämmöinen oikeus heillä on. Mutta se reaktio, joka tuolla näillä suurilla sananvapaustaistelijoilla tuolla Twitterissä on, jotka on siellä hyvä puopolo sananvapautta, jee, kyllä pitää sanoa natsilipun liehua ja kaikenlaisia pilakuvia piirtää ja ihmisiä loukata, niin nyt tässä tapauksessa olikin täysin ok, että PKK-lippu vedettiin alas. Tässä on tämä kaksoistandardien ällöttävyys, koska mun mielestä kaksoistandardit kielii ennen kaikkea vilpillisyydestä. Jos sä oot vilpittömästi jonkin asian puolella, niin silloin sä oot johdonmukaisesti sen asian puolella, eli tässä tapauksessa nyt sananvapauden puolella. Ja toisinaan se vilpitön johdonmukaisuus johtaa oman intressin kanssa ristiriitaan, mutta sä teet sen silti, koska sä oot vilpittömästi sen yhden asian puolella. Ja tässä paljastuu se, kuka on ja kuka ei ole. Ja tässä PKK-lipputapauksessa mua siis kiinnostaa nyt sitten tämän alkuripityksen jälkeen tässä, otan toisen huomion, eli tämän poliisin toiminnan. Eli okei, jos meillä on siis tilanne, jossa on mahdollisesti syntymässä mellakka tai jotain järjestyshäiriötä, niin miksi on se lippu, joka sieltä viedään, eikä niitä, jotka on aiheuttamassa sitä häiriötä? Että jos tässä olisi kysymyksessä ollut vaikka sateenkaarilippu, niin olisiko se sateenkaarilippu lähtenyt sieltä sen sijaan, että lähteekin nämä mahdolliset rettelöitsijät? Niin, ja tämä on mielenkiintoista, tämä iänikuinen symbolien jahtaaminen. Mä en ole ikinä oikein ymmärtänyt, että ok, en itse varmaan pitäisi esimerkiksi kyljelleen käännettyä hakaristia valkoisella pohjalla punaisessa käsinauhassa, en takuu varmasti, mutta jos joku semmoista haluaa tuolla tuulettaa, niin sen kun menee ja tuulettaa, ei se nyt ole multa mitenkään pois. Varmaan hän kieli sitten muille ihmisille, että minkälainen ihminen hän on, ja sitten me tiedetään myös, että minkälainen ihminen hän on. Et jostain symboleista on tehty niin vaarallisia, että niitä ei saisi edes näyttää julkisesti. Mm. Enkä mä nyt tiedä, onko PKK, en tunne järjestöä, en kuulu siihen, enkä niinku tunne sillä tavalla vaikka Lähi-idän piileviä alavirtauksia, että ymmärtäisin kaiken, mitä siellä tälläkin hetkellä tapahtuu, mutta onko se lippu niin vaarallinen? No ei tiedä, siis suurin syyhän tässä on NATO-jäsenyys, eli ei haluta ärsyttää Erdogania, ja sitten keksitään joku syy, millä se lippu saadaan sieltä pois. Oulussahan se lippu muuten sai liian. Et siellä oli myös kulkue, ja Oulussa kukaan ei reagoinut siihen mitenkään. Tämäkin on itse asiassa aika iso ongelma, että poliisilla on erilaisia toimintametodeja. Sama homma jokainen, joka on koskaan hakenut esimerkiksi aselupaa, niin tietää, että vähän eri poliisilaitoksilla on erilaisia tapoja käsitellä ja poliisi. Mietin sitä, että kyllähän poliisi tekee sen aika tilannesidonnaisesti sitten sen arvioinnin, että mikä siinä nyt uhkaa sitä yleistä järjestystä. Ja voi hyvin olla, että Helsingissä se tilanne oli vaan lähempänä eskaloitumista kuin Oulussa, mikä voi johtua ihan niin kuin yleisesti siitä, että paljonko siellä on jengiä liikkeellä ja muuta. Mutta mä sanoisin tuosta, että on niin kuin samaa mieltä vahvasti, että
kyllä se on loputon suo, jos me lähdetään katsoa, että mitä pitäisi sitten kieltää ja ei saa olla sitten julkisella paikalla. Nythän se hakaristi lippukeissi on, kaikki käräjäoikeudessa hylättiin syytteet kiihottamista kansanryhmää vastaan. Tässähän ei ole mitään rikosta epäillä tapahtunut, että tämä on tapahtunut vain sen yleisen järjestyksen nojalla. Mut lyhyt kommentti tuohon, mitä Ivan sanoi siitä, että kaksoistandardit ja näin, niin musta tuntuu, että meillä on todella huonolla tolalla yleisesti ottaen semmoinen sananvapauden periaatteellisen merkityksen ymmärtäminen. Siis se, että kysymys on siitä, että onko meidän tavallaan tämä demokraattinen prosessi neutraali. Mm. Että onko tämä prosessi, ei sen pidä olla kenenkään puolella, vaan kaikilla pitää olla niinku yhtäläiset mahdollisuudet ilmaisunvapauteen, ja se on kaikkien etu, koska silloin tämä meidän prosessi on neutraali. Kyllä. Ja tämähän on pitkälti nyt myös sama asia, mistä me ehkä puhutaan myöhemmin Twitterin osalta. Joo, näin on, mutta tähän vielä tämä PKK-lippu hässäkkä, niin siis tässähän on niinku ristiriitaisia perusteluita. Yksi on se, että se on terroristijärjestö. No vaikka onkin terroristijärjestö, silti sillä on oikeus ilmaista itseään. Ei semmoista ole missään kielletty, eikä pidä kieltääkään. Ja sitten toinen perustelu on tämä yleisen järjestyksen estäminen. Mutta jos tämä yleisen järjestyksen, tai siis ylläpitäminen, että jos se on se perustelu, niin sittenhän siitä on seuraus nimenomaan tämä loputon suo. Että entäs jos Suomen lipun liehuttaminen aiheuttaisi järjestyshäiriön? Mm. Poistetaanko se lippu itsenäisyyspäivänä sieltä? Yeah. Tähän mä olin just tulossa, että jos todella näiden lippujen tai symbolien kantajat provosoituu tai siinä vieressä olevat provosoituu niin paljon näistä symboleista, niin kyllä lähtökohtaisesti viranomaisen tehtävä olisi sitten ohjata nämä toisiaan provosoivat tai toisistaan provosoituvat osapuolet kauemmas toisistaan, eikä niin, että sitten ajatellaan jotenkin, että sitten se poistuu se ongelma, kun se symboli poistetaan niin sitä katukuvasta. Ja ihan ne ihmiset on kuitenkin siellä edelleen. Ja jotenkin vaikea uskoa, että kun näitä erilaisia kulkueita on ollut ja 6-12 kulkuetta on käynyt antifasistit häiriköimässä ja sitten taas toisinpäin ja lentää kiviä ja lentää pulloja ja lentää tölkkejä ja ties mitä kaikkea, niin että se ongelma olisi ne symboli. Niin. Eikö poliisin pitäisi tyypillisesti antaa siihen joku hajaantumiskäsky? Kyllä, kyllä. Niin. Mutta jos, mulla ei ole tästä näyttöä, mutta jos nyt ajatellaan, että Suomen menossa Naton jäseneksi ja meillä on erittäin perusteltu syy pyrkiä sinne ja kaikki näyttää rullaavan hyvin, kunnes Turkki heittäytyy ongelmaksi. Mm. No nyt me tiedetään, että Turkki on ongelma. Turkin suurin ongelma on PKK. He haluaa, että nämä tyypit, jotka on PKK:ssa tai kurdeja ylipäänsä, niin ne on jumalauta punainen vaate. Mm. No sitten jos täällä liehuu PKK-liput kaduilla, Erdogan näkee jotain uutiskuvia, että jaaha, siinä on nyt Suomi, joka toimii noin, niin me voidaan hyvin ajatella, että mikä se kenties hänen reaktionsa oli. Se ei ainakaan myönteinen siihen meidän NATO-hakemuksemme. Niin jos valtiojohdosta on tullut käskytystä poliisille toimia näin, niin sehän on aivan uskomaton skandaali. Vähän vaikea ehkä kuvitella, mutta miksi se on No. Se on vaikea sanoa, mitä esimerkiksi näissä aika tiiviissä neuvotteluissa meidän ulkopoliittisen valtionjohdon ja Turkin välillä käydään läpi, mutta on ihan selvää, että se on todella jännitteinen ja tarkkaan seurattu tilanne. Ja kyllä me tiedetään, että Turkki on aikaisemminkin jo muita eurooppalaisia maita painostanut aika voimakkaasti myös esimerkiksi ilmaisunvapauteen liittyvissä asioissa Saksaa. Mm, Ruotsia myös. Mitä pilakuvia siellä on piirretty ja näin päin pois. Tietysti Saksassa on tosi paljon turkkilaisia. Niin. Mutta ajatuksen tasolla, jos puhutaan kansainvälisestä politiikasta ja ulkopoliittisesta neuvottelusta, niin jotenkin mä haluaisin uskoa, että kuitenkin niinkö joku yksi lippu jossain niin itsenäisyyspäivän mielenosoituksessa, niin ei vaikuttaisi ihan niin paljon kuitenkaan siihen kansainvälisen politiikan. Että jos meillä on niin huonot neuvottelijat Turkin kanssa nyt neuvottelemassa tästä asiasta, että ne ei pysty mitenkään selittämään tätä yhtä lippua tai niin sivuuttamaan sitä, että hei, että tämä nyt ei liity tähän asiaan millään tavalla, niin ehkä me on sitten vaan ansaittu. No joo, ja siis on tietysti tämä niin valtionjohdon puuttuminen nyt tähän on pikkusen tai aika paljonkin salaliittoteoria, mutta siis ihan sen takia, että miksi sitten ensinnäkin Oulussa annettiin liehua, se ei ole johdonmukaista, että kai ne nyt puuttuisi sinnekin. Tämähän niin. Se justi se, mitä Onni sanoi, että tavallaan inhimillisiä asioita, että viranomaiset, poliisitkin on ihmisiä, ja kun aina tilannetta arvioidaan aina
niin. Kulloisenkin vastaavan viranomaisen toimesta kussakin hetkessä, niin ei ne tietenkään aina ole linjassa ne päätökset. Ei ne ole linjassa, ja voihan se olla poliisiviranomaisen, tämän määräävän poliisiviranomaisen aivan oma päättely, että Erdoğan, liput, niin, keksikäymme jotain. Niin. Niin. Ja sitten on siinä siis kuitenkin sellainen, että aikaisempina vuosina se ei ollut mikään ongelma. Et koskaan, ei koskaan itse asiassa päinvastoin jopa kannustettu siihen. Joo, kyllä. Mutta tämä jännä juttu, joitain vuosia sittenhän jotkut talttahampaat oli varastanut Suomen lippuja jostain, oliko ne lauttasaarelaisista lipputangosta tai jotain itsenäisyyspäivänä ja sitten polttaneet ne videoneitse ja kaikkea muuta. Ja sitten mä ymmärrän, miksi ihmiset suhtautuu symboleihin intohimoisesti, koska ne symbolit tavallaan kuvastaa jotakin osaa sun identiteetistä, ja tietenkin identiteetti on ihmiselle hirvittävän tärkeä ja pyhä, ei siinä mitään. Mutta se, että mitä sitten? Niinpä. Tavallaan, että ok, että jos sä oot varastanut sen muulta, niin se on sitten väärin, tai sä tuhoat toisten omaisuutta, niin se on tietenkin ilmiselvästi väärin. Mm. Mutta jos sä nyt ostat tuolta kaupasta itselle Suomen lipun ja mielenosoituksellisesti poltat sen, niin so fucking good. Niin. Se on vaan tyylitöntä. Tyylitöntä, totta kai. Mutta se on muuten Suomessa rikos. Mm. Niin on. Mutta ei pitäisi olla tavallaan, että se on sun omaisuutta. Enbusken Tuomashan laittoi tuossa Twitterissä kanssa osuvasti joku tämmöinen oletettavasti vasemmistoaktivisti oli itsenäisyyspäivänä hirveästi kritisoikaa sitä, että mikä ihmisoikeustilanteet on Suomessa ja kuulemma saamelaisia kolonisoidaan. Ja karjalaisilla ei ole oikeuksia ja ties mitä hömpänpömppää. Mutta sehän tässä meidän itsenäisyydessä on kaunista ja tässä meidän vapaassa demokratiassa, että sitäkin mieltä saa olla. Niinpä. Mutta tästä tuli mieleen näistä symboleiden paheksumisesta tämä patsaiden poistamisvimma, johon itse asiassa siis Otto Meri kokoomuksesta. Mä pidän Oton siis ajattelua hyvin positiivisessa, näen sen positiivisessa valossa ja hän on älykäs ihminen ja kaikkea. Mutta tässä hän jostain syystä mun mielestä tekee kyllä virheen, että hän ehdotti siis Leninin patsaan poistamista täältä näin. Ja vaikka nyt olisi kuinka niin kuin Venäjä tekisi mitä hirveyksiä, mitä ikinä tapahtuukaan, ne olisi vastenmielisiä ne Leninin patsaat, niin ne on osa historiaa. Tämä haiskahtaa samalta kuin kirjojen polttaminen. Mm, kyllä, kyllä. Ja sitten toinen on se, että mä ymmärtäisin sen, että jos diktaattori marssii, nyt leikitään, että Venäjä valtaa Ukrainan kokonaan ja Putin marssii sinne ja pystyttää keskelle toria oman patsaansa. Ja sitten joskus käydään vapaustaistelu ja Venäjä saadaan häädettyä helvettiin sieltä, niin ne ihmiset haluaa sen patsaan siitä totta pois. Kai. Mutta tässä tapauksessa suomalaiset on kyllä yksissä tuumin sen Leninin patsaan sinne pystyttäneet. Niin, yksissä. Mutta kuitenkin, siis, mutta sanon vaan, että jos siinä on jotain naputtamista siinä Leninin patsassa, niin pannaan siihen viereen sitten häpeämisen muistomerkki ja pannaan siitä jonkunnäköinen historiallinen opetuskohde, että näin tämmöistäkin on tapahtunut. Niin, tai sitten siihen voisi laittaa jonkun plakaatin, että by the way Lenin oli massamurhiin syyllinen. Niin, mitä hyvä mutta, se. Mutta niin. Mä oon siis tavallaan samoilla linjoilla. Siinä on vaan se ongelma, että tässä ehkä siis kun vasemmisto on jo lähtenyt niin voimakkaasti sille linjalle, että ties kenen patsaita, siis suurin piirtein jopa jonkun Winston Churchillin patsaita aletaan pitää ongelmallisina, koska sen aikaiset standardit vaikka jostain rasismista tai jostain muusta oli ihan erilaiset, jne. Ja sitten tässä nyt taas kerran oikeisto on se, joka taistelee toinen käsi sidottuna selän taakse, ja meillä on uljaat periaatteet, ja meidän mielestä edes vasemmistodiktaattorien tämmöisiä massamurhaajapatsaita ei saa poistaa. Niin se on aina se ongelma. Mä oon samaa mieltä siitä periaatteesta, mutta se periaate pitäisi sitten olla vähän tiukemmin soveltua vasemmisto olisi valmis viemään myös sananvapauden, mutta silti sä et alistu sille, että okei, koska niin. Vasemmisto, niin sitten minäkin. Ei tietenkään. En sano mekin, koska mähän en ole poliittista kantaa. Molemmilla niin kuin mun mielestä tässä pointtinsa, ja tietenkin se tuntuu niin helvetin epäreilulta, että sä niin kuin taistelet semmoisen kohtuullisuuden ja oikeudenmukaisuuden puolesta, ja toisella osapuolella on sitten niin kuin täysin totalitaristinen niin. Suhtautuminen sun oikeuksiin, niin totta kai se tuntuu niin kuin täysin älyttömältä, ja niin kuin ymmärrän sen, mutta kyllä no, se on vaan niin sanotusti oikeanmielisten semmoinen moraalinen taakka, että sä joudut sitä
toisten perseilyä sietää ja tuota, jos sä alennut sille tasolle, niin sä et ole yhtään parempi. Niin, näin. Se on sitä paitsi, mä luulen, että ihmiset ymmärtää, yleisö, siis äänestäjät, että kun heille kertoo, että katsokaa mikä tämä tilanne on. Että ja jos ei ymmärrä, niin ollaan me sitten myös epäonnistuttu, jollain tavalla täytyy myös sillä tavalla katsoa peiliin. Mutta noista patsaista vielä, niin se on varmaan aika niin veteen piirretty viiva, että milloin niiden kaataminen on oikein, että varmasti ymmärtää, miksi Saddamin patsaat kaadettiin Irakissa silloin, kun tuota, sitä maata oltiin vapauttamassa, jos asiaa nyt näin voidaan sanoa, mutta just se, että onko vaikka Leninin patsaan kaataminen Suomessa enää samalla tavalla kuranttiasia, niin ei varmaan. Siinä on varmaan se ero, että silloin kun Saddamin patsaat kaadettiin siellä, niin se oli niin kuin sen kansan spontaani reaktio tämmöisen diktaattorin kukistumiseen. Kun taas meillä, jos me 100 vuoden päästä aletaan tavallaan jotain Leninin patsaita ja puistojen nimiä muuttelemaan, niin sitten tulee vähän semmoinen historiallisen revisionismin tai sellaisen, niin kuin, että nyt me häivytetään kyllä. No, osia meidän historiasta. Ei se mun mielestä Talebanista eroa millään tavalla. He teki ihan samaa niin kuin tiettyjen symbolien tai tärkeiden patsaiden tuhoamista, ja heillä nyt oli omasta mielestään hirvittävän jalot syyt siihen. Mutta kyllä mä oon siis samaa mieltä, että niin kuin Otto kaikesta fiksuudesta huolimatta, niin hänellä on tässä sokea piste. Itse asiassa aika monellakin oikeistolaisella on ehkä just näiden Leninin puistoja ja patsaiden ja kaikkien muiden. Ja en niin kuin malta olla itse, tai en voi olla ajattelematta, että eikö me just sen takia tehdä niitä museoita, että tämmöiset jutut. Että tehdään niinku patsaspuisto, ja sinne tosiaan ne plakaatit, kerrotaan mitä kaikkea pahaa Lenin niinku Suomelle teki. Otto Merihän voi panna siihen Milton Friedmanin patsaan pystyyn viereen. ja siis et pystytetään sinne sitten lisää. Onhan meillä kaiken, niinku maailma on täynnä ollut hirmuhallitsijoita. Niin patsaspuisto. Tehdään kunnon patsaspuisto. Kyllä. Sitten tuossa on se ongelma juuri, että jos lähtee tälle tavallaan Otto Meren linjalle tämmöisessä asiassa, niin silloin hän saa validoit, sä vahvistat sen päättelyn ja logiikan, mitä nämä vasemmistolaiset käyttää. Sä hyväksyt tavallaan sen, että nyt jos meillä on joku tyyppi, joka on muuten ollut vaikka todella meritoitunut, vaikka valtionpäämies tai tiedemies tai mitä tahansa, mutta sitten me löydetään jostain 150 vuotta myöhemmin jostain hänen yksityistä päiväkirjoistaan, että se kirjoitti sinne, että kävi huorissa ja mun vaimo on tosi nalkuttava, en pidä naisista, niin sit se pitää kanseloida ja kaikki sen niin kuin jäljet historiasta pitää. Sitten kävi mieshuorissa, eli se oli homo, sen näkyy pääsi pystytetään uusi paikka. Mutta siis niin, että onnihan tismalleen tässä oikeassa, että ei se ole edes kolikon eri kääntöpuoli, vaan se on tismalleen se historiallisen revisionismin sama kääntöpuoli, että kyse on vaan sitten siitä, että kenestä sinä, tai kenen aatteesta, tai kenen tekemisestä nämä tykkäät ja kenen ei. Niin mutta ei se ole, vasemmistohan haaveilee, että Mannerheimin patsas esimerkiksi kaadettaisiin tuosta Kiasman eestä, mutta ei se ole yhtään erilaisempi asia kuin vaikka se Leninin patsas. Vaikka historiallinen konteksti on totta kai eri niin kuin Mannerheimin ja Leninin kanssa, niin historia on kuitenkin historia, että ei nyt alennuttaisi sille tasolle. Ja hölmöshän tässä on myös se, että se ei oikeastaan ole johdonmukaista se Leninin patsaan kaataminen, koska jos ajattelee nyt, että syy varmaankin on sota Ukrainassa, koska en muista Otto Meren ehdottaneen tätä ennen Ukrainan sotaa, Leninhän on se ihminen, joka antoi Ukrainalle oikeuden itsenäistyä Neuvostoliitosta. Sehän on nimenomaan, Putin sanoo tätä Leninin virheeksi. Niin, kyllä. Lenin on tässä mielessä ollut ikään kuin hyvän tekijä. Toki jos mennään ihan tämmöiseen niin kuin rusistiseen historian tulkintaan, niin voitaisiin varmaan ajatella jopa, että Lenin on ollut Ukrainan vapauttaja, mutta ei me veitä näin niin kuin pitkiä johtopäätöksiä. Kyllä. Ja Putin varmaan ajatteli, että Lenin teki saman ratkaisevan virheen myös myöntäessään Suomelle sitten. No ehkä näin. Niin, kyllä. Autonomian, että. Niin, joo, sama logiikka, mutta siis on siinä kuitenkin sitten, mä oon miettinyt just tätä, että suhtautuuko, että tavallaan historialliset tapahtumathan on samanlaisia Ukrainan ja Suomen suhteen tässä mielessä, mutta Venäjällä kuitenkin suhtaudutaan Suomeen eri tavalla selvästi, että Suomi on heille länsimaa. Siinä pitää muistaa, että Venäjällä on, onko se nyt 13 rajanaapuria vai mitä niillä on, niin
Suomi on vain yksi niistä, ja Suomi on, okei, Suomella on paljon rajaa, mutta sitä huolimatta vain yksi niistä, ja heidän näkökulmastaan Suomi on länsimaa. Mm. Sen takia ne ei, siis tämä tavallaan hysterisointi siitä, että ne tulisi tänne nyt yhtäkkiä sitten seuraavaksi on vähän... venäläisten mielestä kyllä, mutta kyllähän tässä niinku duginilaisessa tämmössä herrakansa-ajattelussa ja tämmössä niinku valtapoliittisessa ajattelussa, niin Suomi edelleen katsotaan... Tavallaan nautintaoikeuksiin niin. kuuluvaksi alueeksi. Se etupiiri. Mm. Kyllä. Mutta nyt se on varmaan rapistumassa sitä mukaan, kun Suomen NATO-jäsenyys vaikuttaa selkeämmältä ja selkeämmältä. No joo. No, mennäänkö me historiallisesta manipulaatiosta moderniin reaaliaikaiseen manipulaatioon ja Twitterin sensuuriin ja korruptioon? Joo. Nämä on ollut kyllä todella mielenkiintoista. Onko siitä tullut nyt kaksi niitä? Niinkö tavallaan niitä paljastuksia. Musk ymmärtääkseni sanoi, että hän aikoo, että niitä aiotaan niinkö pöyhiä koko ajan lisää. Mm, mm. Eli ensimmäinen tuli tältä Taibilta, joo. Ja nyt sitten Barry Weiss, joka muuten sanon vielä ennen tätä, että Barry Weiss on entinen New York Timesin, Washington Postin ja aika monen muun tämmöisen ainakin ennen aikana arvostetun lehden toimittaja, joka sitten lähti noin pari vuotta sitten The New York Timesista ovet paukkuen, koska hänen mielestään se oli muuttunut poliittiseksi pamfletiksi. Mm. Ai niin, se on tämä fasisti, joo. Joo, ja perusti tämmöisen oman Barry Weiss Common Sense-nimisen uutiskirjeen. Se oli se hänen hommansa. Substacki. Kyllä. Ja nyt hänellä on 290 000 tilaajaa, ja tämän Barry Weissin Substackin ympärillä on kehittynyt, en mä tiedä kuinka iso, mutta melko iso startup-yritys. Mm. Ja nythän itse sen takia muuttaa myös sen nimen, se on tästä eteenpäin Free Press. Mutta sitä vaan kertoo siitä, että ihmisillä on lopulta halu sille rehelliselle puheelle, eikä tälle mielistelevälle, woke niin kuin äärimmäisesti. Ennen kuin mennään itse asiaan, niin mä haluan tähän vaan puuttua, sanoa yleisölle, että niin kuin tukekaa tämmöistä itsenäistä mediaa. Sä käykää tilaamassa. Erityisesti Puopolo. Erityisesti Ivanin Patreoni, mutta siis kaikki muu. Eihän Barry Weissistahan on yritetty nyt viime aikoina maalata jonkinlaista tämmöistä niin kuin radikaaliajattelijan leimaa, tietenkin niin kuin tämän aatteellisen vasemmistolaisen klikin toimesta, mutta hän on siis meritoitunut journalisti, ja ainoa mitä hän teki, niin oli vaan se, että hän kyllästyi edustamansa median tämmöiseen aatteelliseen puolueellisuuteen ja perusti neutraalin median. Hän ei ole journalistina yhtään huonompi kuin muutama vuosi sitten. Ei, mutta eikö siinä ollut vielä keskeisenä osana, toivottavasti en muista aivan väärin, mutta eikö tämä sama henkilö kirjoittanut juuri tämän kriittisen, tavallaan tutkivan journalistisen kirjan siis näistä transkysymyksistä ja näistä leikkaushoidoista ynnä muusta. Ja mä luulen, että on joku eri. Mun täytyy se tarkastaa se, mutta anyway, se nyt vaan lisäkontekstiksi. En ole varma. Mutta se oli muistaakseni keskeinen tekijä siinä, että miksi hänet myös vähän niin kuin savustettiin pihalle sieltä. Musta tuntuu, että tämä on eri henkilö, mutta Barry Weissin siis itse asiassa hänen triggerinsä oli lopulta se, että hänen mielestään New York Times... siis nuoleskeli tämmöistä pientä äänekästä Twitter-öyhöttä ja porukkaa, eli siis näitä woke-vasemmistolaisia. Joo, mä muistin väärin, se oli tämmöinen Abigail Schreier. Joo, okay. Se on. Mäkään löytänyt äkkiä tuosta storytellista. Mutta anyway. No, joka tapauksessa Barry Weiss nyt sitten julkaisi, oli toinen, joka julkaisi näitä Twitter-paljastuksia, ja se kiinnostava juttu, mikä mun mielestä sieltä kävi ilmi, näähän on tavallaan niin sanotusti sitaatissa tiedetty näille, vaan ei ole ollut mitään näyttöä aikaisemmin, mutta nyt on näyttöä. Eli esimerkiksi Stanfordin yliopiston professori Jay, miten ikinä tämä lausutaankaan, Bhattacharya tai jotain sinne päin, niin silloin aikoinaan koronakriisin iskiessä päälle hän sanoi, että nämä lockdownit aiheuttaa lapsille vaikeuksia pitkällä aikavälillä. Älkää tehkö näitä tällä tavalla niin kuin harkitsemattomasti. Mm. Niin tälle Twitter sitten iski tämmöisen Trends Blacklist-leiman. Eli siellä on ollut Twitterissä oma tällainen salainen ihmisten leimaamisjuttu, jolla ne on pystynyt lyömään leimaa. Silloin varmistetaan tällä, että kun se joutuu tuonne Trends Blacklistille, niin sen yksikään twiitti ei lähde trendaamaan. Sama millä Tere on. No niin, kyllä. Heilsnä. Joo. Eli siis, mutta siis se juttu, mikä tässä mun mielestä on se häkellyttävä, on se, että yksittäisiä ihmisiä. Ei niin, että olisi esimerkiksi, että asia estetään trendaamasta, vaan tuo ihmisen, mitä ikinä se sanoo, se ei nouse. Kyllä.
Vaikka he tekee totta kai molempia, ja näissäkin paljastuu, että he on tehnyt tiettyjä aihealueita, mitä he ei päästä trendaamaan. Ja tota, siellä oli sitten juuri niinku oikeisto-konservatiivikommentaattoreita lähinnä, ketkä oli manuaalisesti isketty tälle shadowbanningille. Ja sitten siinä oli sellaista käsitteellistä kikkailua, että heillä oli tämmöinen sisäinen termi, kun mutta se oli joka tapauksessa eri kuin shadowbanning, mutta se oli käytännössä ihan sama asia, mutta niillä oli vain oma terminsä sille, niin se nyt ilmeisesti mahdollisti sen, että he pystyivät julkisuudessa sanomaan, että he eivät shadowbannää ketään. Semanttista. Aivan tämä. Tämä on varmaan vähän samanlaista kuin joskus sanottiin, että ei meillä ole tuhoamisleirejä. Niin. Varmaan oli joku toinen termi. Erikoisoperaatio. Mutta siis minusta tämä on skandaalimaista, ja yhtä skandaalimaista on tietysti se, että taas kun aamulla tarkastin, niin Yle tai Helsingin Sanomat tai mikään muukaan suomalainen media ei uutiso tästä millään tavalla. Ja kysymys on kuitenkin siitä, että nyt se vahvistui se vahva epäilys, että niin kuin manipuloidaan julkista keskustelua samalla kun sitä naama pokalla väitetään neutraaliksi. Niin. Eli tämä on musta se iso uutinen tässä kaikessa, että nyt se paljastui. Ja sitten mä sanon nopeasti vielä, niin kun päästän Teren ääneen, että kun mä luulen, että moni esimerkiksi katselija, kuuntelija saattaa välillä miettiä, että miksi ne aina jauhaa sitten Twitteristä. Ja Puopolokin on sanonut hyvin, että ei se nyt oikeasti niin merkittävä paikka. Mutta oikeasti siis meillähän on ihan vastaavanlaisia tietoja ja paljastuksia, viitteitä tullut vaikka Facebookin osalta. Tämmöinen Project Veritas on paljastanut siitä, että ne käyttää tämmöistä deboosting-menetelmää, millä ne pystyy varmaan ihan yhtä lailla manuaalisesti rajoittamaan ja vaikuttaa siihen, että mitä näytetään ja minkä verran. Eli ei tämä koske pelkästään Twitteriä, mutta nyt meillä on tavallaan kovat todisteet siitä, että nämä somejätit todellakin manipuloivat julkista keskustelua. Tässä pitää ymmärtää, ottaa Tere vielä nopeasti. Siis se, että tämä boostaaminen, siis se on selvää. Ja mun mielestä niin kuin liiketaloudellisin perustein se olisi täysin hyväksyttävääkin, että sen yrityksen tehtävä on tehdä voittoa, ja silloin se nostaa sellaisia twiittejä, jotka johtaa kovempaan liiketulokseen. Mutta tämä oli deboosting, eli ne rajoittaa. Niin, no se on tietysti yksi asia, mutta tässähän selvästi on kysymys esimerkiksi tässä tämän kaverin, tämän professorin estämisessä siitä, että hänen lausumansa on kiusallinen silloisen hallinnon tekemille päätöksille. Ja tässä Twitter ikään kuin toimii viranomaisen tällaisena työkaluna, että ahaa, tuo kritisoi viranomaispäätöksiä, joten hiljennetään hänet. Se on propagandaväline. Ja siis mä niin edelleen haluan korostaa sitä, että totta kai sen kun rajoittavat, minkä rajoittavat, että siis omistajahalla on oikeus, mutta se pitäisi olla läpinäkyvää, että millä perusteella ja mitä työkaluja käytetään. Ja just niin kuin Onni sanoi, että on niin kuin naama pokerilla kiistetty, että tämmöistä tehdään tai että tämmöisiä työkaluja edes olisi olemassa. Ja onhan se nyt naivia ajatella, etteikö tämmöisellä valtavalla somejätillä olisi mahdollisuus manipuloida niitä niin kuin omia algoritmejaan tai tehdä niiden pohjalta jotakin käyttäjäkohtaisia säätöjä esimerkiksi. No nyt se on julki. Ja niin kuin Onni sanoi, niin tämähän siis pitäisi olla aivan valtava skandaali. Niin. Siis sen perusteella, että siis ok, Twitter on lilliputti some, niin kuin on monesti puhuttu, siellä ei ole hirvittävästi käyttäjiä, mutta siellä on koko käytännössä yhteiskunnallisen keskustelun kerma sinällään. Siis siellä on kaikki poliitikot, siellä on kaikki toimittajat, ja jos katsotaan uutismediaa, niin kuinka paljon uutisia viime vuosina on tehty nimenomaan siitä, mitä joku sanoi Twitterissä. Ei esimerkiksi niin kuin pitkiä, vaikka mun pitkiä Facebook-päivityksiä, saati videoita, niin on ikinä preferoitu yhtään missään. Mutta jostain syystä twiitit on päätynyt erilaisia uutisia. Sama koskee kaikkia muitakin poliitikkoja. Niin, siihen nähden niin olisi hirvittävän kiva tosiaankin tietää, että jos somealusta tekee tämmöisiä rajoituksia, niin millä perusteella ne tehdään, mistä twiiteistä ne on vaikka tai mistä kirjoituksista ne on johtunut. Ja myönnettäisiin avoimesti, että totta kai me tehdään tämmöistä. Ja sitten pitäisi olla myös jonkinlainen mahdollisuus päästä siitä kirkon kirouksesta. Et mulle esimerkiksi, kun mulle lyötiin tämä sisältörajoitus päälle, kukaan ei kertonut, mistä se tuli. Miksi se tuli, mitä sääntöä mä oon rikkonut, ja sitten Twitter Support sanoi, että tälle asialle, että tämä on toistaiseksi peruuttamattomissa. Sitä ei yksinkertaisesti voida peruuttaa. Kyllä, kyllä. Niin kyllä, niin kuin
vähän sillä tavalla harmittaa, että ei ollut mitään mahdollisuutta sinällään siis vaikuttaa tähän päätökseen. Se on ihan mielivalta. Mutta tuossa siis toihan olisi perusteltavissa, jos ajattelee nyt jotain Yleä ja Hesaria, kun ei sano sanakaan tästä. Se olisi perusteltavissa sillä tavalla, että no se on just se, merkityksetön some, ulkomaalainen, ei kuulu Suomeen, että se on aivan niin kuin alasivun pikkumaininta uutinen, jos ylipäänsä jotakin on. Se olisi perusteltavissa, ellei ne olisi tähän saakka uutisoinut kaiken mahdollisen, mitä löytyy. Joo, niin. Ja kaiken huippu on se, että tänään kun mä tarkastin tämän tilanteen, niin Helsingin Sanomat uutisoi muun muassa siitä, että Elon Musk on nyt hieman kyseenalaisin ehkä lupamenettelyin tehnyt makuuhuoneita Twitterin päätoimistolle Kaliforniassa. Aha, että tää on yli, se oli se uutis, tärkeä juttu. Että terveysviranomainen tutkii nyt, että mitä tässä tapahtuu. Voi Jeesus, Jeesus. Että tämä on se taso, millä me oikeasti operoidaan, ja musta se on käsittämätöntä, että miten nämä ihmiset pystyy katsoa itsensä peilistä ja kutsua itsensä joskus toimittajiksi. Että selkeästi niillä on joku semmoinen lupamenettely käynnissä, että kaikki vähän kattelee kengänkärkiänsä ja miettii, että saako tästä nyt uutisoida. Että, niin, ettei, kaikki, ettei minua vaan luulla rasistiksi niin, ja fasistiksi kaikki, ja kaikeksi misogyniksi. Kaikki uskottavuus on tässä vaiheessa mennyt. Niin, tuossa on siis... yksi selitys sille kuitenkin voi olla se, että kun nämä siis Hesarissa tai jossain Ylellä, niin nehän tekee kaiken maailman duunia koko ajan. Ne seuraa lähinnä uutistoimistojen uutisvirtaa. Mm. Niin kun CNN ei uutisoi siitä, niin silloin se uutinen ei tule tänne. Mm. Se tulee meille tätä Twitteristä, mutta toisaalta kyllä niiden pitää olla perillä tästä. Yksi ongelma on myös se, että meiltä puuttuu Suomesta se mediakritiikki käytännössä kokonaan. Et meidän mediakriittisen juttu on joku, mikä jälkiviisaat jossain Ylellä, joka on niin täysin vasemmista hegemonian tai vasemmistohegemonialla miehitetty. Ja sitten jos ajattelet vaikka tavan toimittaja, joka ehkä haluaisi tehdä tämmöistä Barry Weissin tämmöisestä Twitter-uutisruumiin avauksesta niin jonkinlaisen uutisen suomeksi. Antaako päätoimitus tehdä? Mm. Me ei tiedä, ei me nähdä sinne toimitusten sisään, mitä siellä jutellaan. Toisinaan kuuluu juttuja just siitä, että no päätoimittaja on saattanut vaikuttaa asioihin, oli Yle-geetit aikoinaan ja kaikkea muuta. Et niin selvästi kaikki tietää, että jotakin voi niin mahdollisesti tapahtua toimituksessa, mutta kukaan ei uskalla puhua. Ja sitten kun meillä esimerkiksi Journalistiliitto on myös täysin hegemonian talutusnuorassa, niin ethän sä voi tämmöisenä tavallaan journalistisena dissidenttinä ilmoittaa jo Journalistiliittoon, että kirjoittakaa tästä, että mun journalistista vapautta on toimittajana nyt niin kuin päätoimittajan toimesta vaikka rajoitettu, koska sen tietää, että miten Journalistiliitto operoi ja ketkä sitä johtaa, niin sä et saa sieltä tukea. Joten käytännössä kaikki tämmöiset alavirtaukset jää piiloon, koska se oma kokemus, mikä mulla on tuosta, siis on mahdollista tietysti, että päätoimitus puuttuu, ja varmaan puuttuukin toisinaan, mutta se on harvinaisempaa, että siis yleisesti ottaen kysymys on vaan siitä, että toimittajat itse, ne ihmiset, haluaa olla hyvää pataa kaikkien muiden kanssa. Ja siellä on tosi kova sellainen mielipide yhdenmukaisuuden vahtiminen päällä. Ja jos sä poikkeat siitä edes tekemällä juttua, joka tukee sitä yleistä mielipidettä, tämä on ikään kuin vastanäyttöä sille, niin se on jo pienimuotoinen ikään kuin hyppääminen pois kelkasta, ja ihmiset ei yleensä halua sellaista. Mm. Mutta ei ne ole silloin mitään aitoja toimittajia, vaan niin kuin pitkälti pelkureita siinä suhteessa, mutta tämä on just se pointti, mitä Tere tuossa vähän niin kuin toi esiin jo, että se isompi kuva, mikä tästä pitäisi vähän alkaa hahmottua tai kriittiselle ajattelijalle ainakin tulla mieleen, on se, että meillä oli nyt Twitterin osalta merkittävä vaikutusvaltainen instituutio, joka käytännössä siis valehteli ja vedätti suurta yleisöä sen suhteen, että se olisi neutraali, että sillä ei olisi merkittävää poliittista vinoumaa ja se ei manipuloisi julkista keskustelua poliittisten tavoitteiden ja kaikenlaisen vaikuttamisen mukaisesti. Ja nyt meillä on edelleenkin paljon tämmöisiä samantyyppisiä ikään kuin vakiintuneita, arvostettuja, vaikutusvaltaisia instituutioita, niin kuin vaikka juuri eri lehtien toimitukset, mihin Tere viittasi. Ja niidenkin osalta me uskotaan siihen, se on tavallaan semmoinen myytti, mihin me uskotaan, että no ne voi olla vähän ehkä epäpäteviä tai pelkureita joskus, mutta kyllä ne niin kuin isossa kuvassa tekee niin kuin integriteetillä ja suoraselkäisesti asioita. Mm.
Mutta mun mielestä, jos meille tulee tämmöisiä skandaalimaisia paljastuksia, niin en mä keksi oikein mitään hyvää syytä, miksi mä en itse asiassa alkaisi olettaa sitä samaa, sanotaan vaikka Hesarista tai Ylestä. Miksi mä en olettaisi, että siellä päätoimittajat tai muut merkittävät vallankäyttäjät laittaa viestiä jollekin, jollekin niin kuin ehkä vasemmistopoliitikoille, jollekin muille Twitterin random mielipidevaikuttajille. No mä otan juristille tässä termin syyttömyys olettaa. Joo, mutta joo. Se, me ei olla rikosoikeuden käynnissä. Ei ollakaan, mutta siis vaan se, no, niin voisi niin moraalisesti vaan ajatella, että ellei mulla näyttöä juuri heistä, niin silloin mä en epäile heitä myöskään. Joo, ei tietenkään, mutta jos meillä on niin vahvoja viitteitä taas sitten että asian toiselta puolelta, että meillä on jatkuvasti jotkut asiat uutisoidaan ikään kuin negatiivisessa valossa, jotkut positiivisessa, ja se ikään kuin kumuloituu se pieni fiilis, just mihin Tere viittasi sillä valtahegemonialla. Mm. Että jos me nähdään se näin, ja sitten meille toiselta puolelta paljastuu, että hei, näin sitä makkaraa muuten tehdään tässä Twitterissä. Että meille paljastuu se, että kaikki oli valetta, sanottiin aivan toisella tavalla kuin miten oikeasti tehtiin, niin sanotaanko näin, että kyllä se herättää vähintään kysymyksiä. Joo, ja siis kyllä mun mielestä, että olen siis samaa mieltä, että ei voi niin kuin tavallaan ampua syyttömiä, mutta jos me ajatellaan, että kuinka vinoutunut tätä uutisointia, jos ajatellaan niin kuin vasemmiston vaikuttajia, kuinka helppoa heidän on päästä Yleen tai Hesarin tai oikeastaan minne tahansa. Joku Natalia Salmela, jota pyydettiin, joku somevaikuttaja, jota pyydettiin nyt vihreiden ehokkaaksi, ja hän niin kuin vaikuttaa leimallisen vasemmistolaiselta, niin hän on yhtäkkiä joku Helsingin päiväkotiasioiden asiantuntija ollut, joka helvetin media on viime kuukausina haastatellut Natalia Salmelaa, ja satun tietään, että se ei ole ihan sattuma, vaan se vinkki on kyllä työnnetty sinne niin kuin uutistoimituksiin. Tämmöisiä aivan samanlaisia mediapersoonia kyllä, on monia. Kyllä. Oli nämä alpakat, oli silakkaliikkeet, kaikki muut. Kaikki nämä on kuitenkin, niin kuin, ne on päätynyt mediaan ja Framille todella niin kuin voimakkaasti. Se ei ole edes ollut mikään sillä tavalla, että se on ollut vain yksi uutinen, vaan siis jos mietitään vaikka silakkaliikettä, niin sitä satana jauhettiin viikko tolkulla, että mitä. Elokapina, ihan sama homma. Mutta ei mistään niin kuin edes leimallisesti vaikka markkinaoikeistolaisesta asiasta tai oikeistolaisesta asiasta nouse samanlaisia. Ei oikeiston vaikuttajia, ei niistä tehdä niin kuin laajoja henkilökuvajuttuja samalla tavalla lehtiin kuin ihan kenestä tahansa jostain Twitter niin kuin vasemmista nobodysta sinällään. Niin. Mutta mä silti mä olisin erittäin mielelläni tämmöisen salaliiton paljastajana ja kannatan sitä, että sellainen olisi, mutta mä en silti jaksa oikein usko siihen, vaan mä uskon, että enemmän on kysymys tämmöisestä ihmismielen yleisistä periaatteista. Totta kai. En mäkään usko, että se on mitään järjestelmästä. Niin. Mutta siis se bias on selvä. Siis se kallistuma sinne vasemmalle on selvä. Se vaan ei ole mitenkään ylhäältä johdettu. Mä uskon, että se keskeinen selitys sille on se, että nämä ihmiset on täysin sokeutuneita sille omalle ideologiselle fanattisuudelle. Kyllä. Ja se antaa heille hyvän oman tunnon samalla, kun he tavallaan suoltaa sitä propagandaansa. Mä vertaisin tätä, tiedättekö te, kun menee ostaa takkia kaupasta, niin myyjän tosi tyypillinen tällainen myyntitaktiikka on se, että sä sanot, että tämä on yksi meidän suositumpia takkeja ollut, tämä malli tässä. Mulla on itsellä tämmöinen kotona. Eli se vakuuttaa tätä ostajaa sillä, että tämä on tosi suosittu, että ikään kuin se olisi joku argumentti, että ai se on suosittu, no sitten minäkin otan sen. No ne tekee sen siksi, että se toimii. Mm. Ihmiset menee siihen, että se on suosittu, no sitten mulle se. Mielipiteet toimii ihan samalla tavalla. Että kun ihminen havaitsee, että jokin mielipide on suosittu, niin sä oot, okei, tämä vaikuttaa hyvältä, mä otan tämän kanssa. Nimenomaan. Ja Suomi on, ja suomalainen mielipideilmasto on vasemmalla kaikkinensa. Se keskipiste on tosi, tosi vasemmalla. Mm. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että sen ikään kuin vaikutusalueen sisäpuolella on kaikki. Nekin, jotka on oikealla, ne on edelleen vasemmalla, koska se ääriraja kulkee vielä todellisuudessa aika vasemmalla. Ja ei päätoimittajat ja tuommoiset ole mitenkään ikään kuin immuuneita silleen, että ne on edelleen, se vaikuttaa niiden ajatteluun, päättelyyn, kaikkeen sellaiseen ilman, että ne varsinaisesti no siis, on päättänyt niin, no mitään. No siis ihmisiähän tässä ollaan, että niin. Kukaan ei pääse sitä omia vahvistusvinoumia ja mitään muuta karkuun, mutta mä mietin, että ennen kuin mennään tuohon valtiovarainministeriön saatanallisiin säkeisiin, niin tuli näistä myyntimiehen kikoista, niin voin sanoa yleisölle vaan, että seuraavan kerran, kun te menette ostaa jotakin ja sitten se myynti, se hyppyritukkainen
tuota, myyntikaveri, niin se rupeaa, se, niin, se rupeaa näpyttelemään laskimeen, että minkälaista alennusta sulle saadaan. Niin. Se tietää tasan tarkkaan, kuinka paljon se voi sitä alennusta antaa, mutta se on niin kuin kikka, se näyttää sulle, että hän on sun puolella, että kyllä. Hän koettaa nyt niin, hakea. Niin. Aina pyytää 5 pinnaa siihen lisää. Mitä se, ihan sama, mitä se laskee, niin 5 pinnaa, koska sen se laskee, mitä se voi antaa kyllä. Mahdollisesti. Mutta tähän vielä jatkaakseni tuota Ivanin pointtia siitä, että ihmiset pitkälti seurailee sitä, minkä ne hahmottaa jollain tavalla suosituksi. Tästä syystä tämä Twitter-paljastus ja näiden someyhtiöiden julkisen keskustelun manipulaatio on niin iso asia. Eli se, että me eletään tämmöisessä niin sanotussa massademokratiassa, että ihmiset äänestää, mutta ihmiset kuitenkin äänestää aika pitkälti sen perusteella, että minkälaista tietoa heillä on tarjolla, minkälaisia mielipiteitä heillä on tarjolla esimerkiksi ennen vaaleja ja näin päin pois. Ja silloin se, kuka hallitsee niin kuin massamittakaavassa sitä, mitä tietoa ihmiset saa. Esimerkiksi Twitterissä, että jos ihmiset ei saa sitä tietoa, että Stanfordin yliopiston lääketieteen professori vahvasti kyseenalaistaa sen, että kannattaako meidän sulkea pikkulasten päiväkoteja ja kouluja jonkun epidemian takia, niin silloin heillä ei ole sitä tietoa käytettävissä. Kyllä. Ja tämä on vaan se iso kysymys, että kun nämä vasemmistolaiset ihmiset ja toimitukset ajattelevat, että tämä ei ole mikään uutinen, niin se kaikkein suurin kaksoistandardi, minkä se tässä paljastaa, on se, että ne ei oikeastaan ole minkään demokratian puolella. Me tiedettiin jo, että ne ei ole sananvapauden puolella tietenkään, mutta ne ei ole myöskään demokratian puolella. Eli he on täysin valmiita autoritäärisiin toimenpiteisiin ja manipuloimaan demokratiaa ja rajoittamaan sananvapautta, kunhan se heidän ajatus hyvästä yhteiskunnasta menee eteenpäin. Mä ehkä vähän laventaisin tuota statementtia silleen, että he on valmiita katsoa asioita sormien läpi. Mutta se, että jos ajatellaan muutama vuosi sitten, että kuinka ahkerasti vaikka presidentti Trumpin twiiteistä tai oikeastaan mistä tahansa, maalattiin jo kuvaa siitä, kuinka Twitter vinouttaa maailmaa ja jos sillä pääsee väärät ihmiset ääneen, niin jopa ehkä tuhoaa koko maailmaa ja kaikkea muuta. Ja nyt kun on käynyt kuitenkin ilmi sitten tietynlaisia niin kuin asioita, mitä moni varmaan pitää jonkinlaisena väärinkäytöksenä, niin se ei olekaan enää uutinen, niin on se nyt viite siitä, että ollaan valmiita, niin kuin sanoit, että oman ideologian puitteissa, niin ollaan valmiita katsoa läpi sormia. Että mitä mä oon sitä mieltä, että vasemmistolainen ideologia on ytimeltään epädemokraattista. Niin aina. Niin, aina. Se on ihan vaan sen takia, että niiden ajattelu... No eikö Tupamäen pinga käynyt sulla? No se mutta siinä, joo. Se oli marxismi, leninismiä, mutta kuitenkin. Mutta ihan ylipäänsä vaan vasemmistolaisuus sen takia, että se sisältää, tai sanotaan progressiivisuus. Eli progressiivisuus on sisältää ajatuksen siitä, että yhteiskunta kehittyy koko ajan kohti parempaa. Ja jotkut me käytännöt tai yhteiskunnalliset asiat, mitkä ikinä onkaan aikoinaan ollut voimassa, niin ne on nyt jätetty historian havinaan ja ne on menneen talven lumia ja me mennään eteenpäin jatkuvasti kohti optimaalista utopiaa, joka on tuolla jossakin. Ja historian väärälle puolelle jää nämä ja nämä ja nämä ja sitten kun ne kerran on ohitettu, niihin ei enää palata. Ja tämä ajatus pitää sisällään sen, että on oikea suunta. Ja se suunta on, jos heidän mielestä, se on tuolla noin se suunta. Kaikki, jotka on tämän suunnan kanssa erimielisiä, on väärämielisiä, väärän tietoisuuden vallassa. Ja nyt tässä ajattelussa voi koska demokratia sitten taas toisaalta on sitä, että ihmiset voi äänestää ihan mitä tahansa. Nehän voi äänestää menneen talven lumet voimaan tänä päivänä. Niin. Ajatellaan, jos juna lähtisi kulkemaan väärään suuntaan. Niin silloin näiden progressiivisten mielestä mennään, on väärin. Nyt on tämä on väärä tulos. Tämä ei ole oikea tulos, vaikka se on demokraattisesti voimaan saatettu, niin silti se on väärä tulos, koska se on menneisyyttä ja se on väärän tietoisuuden vallassa. Ja tämän takia siis se ei ole että demokraattinen ajatus olisi se, että olipa tulos mikä tahansa, se on aina oikea. Niin. No tästä ehkä loistavimpana viimeaikaisena esimerkkinä niin oli tämä EU:n päätös asettaa tämä sukupuolikiintiö pörssiyhtiöiden hallituksessa. Täysin mielipuolinen, siis käsittämätön yksityisen omistusoikeuteen puuttuminen tai yksityisen omistusoikeuden rajoittaminen. Yhtäkkiä osakkeenomistajilla ei olekaan valta päättää siitä, että keitä heidän niin kuin vapaasti, että keitä heidän omistamansa yrityksen mahdollisesti tulee hallitukseen johtamaan sen yrityksen niin kuin, liiketoiminta. Se on suunnitelma aivan mielipuolista, niin. Aivan mielipuolista, mutta niin kuin, että kuinka tämmöiset vaaralliset ideat voi jopa tämmöisen niin kuin EU:n kaltaisen niin kuin ison hallintokolossin sisällä niin ottaa vallan, niin siellä ihan oikeasti enemmistö ajattelee,
sillä tavalla, että koska naisia ei ole ollut heidän mielestään riittävästi, ei osakkeenomistajia eikä kenenkään muun, vaan heidän itsensä mielestä ei olla päästy riittävään lopputulosten tasa-arvoon, niin se tehdään sitten väkipakolla. Niin, mutta musta on mielenkiintoinen kysymys myös, että minkälainen demokraattinen legitimiteetti myöskään tuommoiselle aika keskusvaltaiselle päätökselle on. Että siellä on tietyt byrokraatit ollut kyllä vähän säveltämässä ja ehkä siitä joku parlamentti sitten on saanut äänestää tai jotain. Minkälaisessa järjestelmässä me eletään, jos se sallii, jos meidän perustuslaki tai EU:n perussopimus sallii tämmöisen? Niin. No se on ihan hyvä kysymys. Ja siis nythän tästä vielä mennään vähän askel pidemmälle, niin Sanna Marinhan ehdotti, että yritykset pitää pakottaa rekrytoimaan osatyökykyisiä ihmisiä. Eli siis esimerkiksi vammaisia tai jotain sellaisia, että niille saadaan. Mä ymmärtäisin vielä julkisen sektorin puolella sen, mutta että yksityiset yritykset, että niin kuin poliitikko astelee sinne, että jumalauta, se voitonteko loppuu tähän näin. Ne. Että nyt me määrätään, miten te tätä liiketoimintaa täällä teette. Te teette liian paljon paalua. Niin nyt. Mutta tossahan on se sama logiikka kuin vaikka siinä, että julkinen valta alkaa ylhäältä säätelemällä pakottamaan siis esimerkiksi tiettyyn diversiteettiin, tai että teillä täytyy olla tietty määrä nyt tämän etnisyyden tai tämän uskontokunnan tai tämän seksuaalivähemmistön ihmisiä. Totta kai. Se on ihan, Marinhan vaan niin kuin ajatteli, että hei, että jos tämä nyt menee näin, niin eikö tämä voi päteä siitä osatyökykyisiinkin, ja siinä sitä ollaan. Se on tietysti nyt tässä tapauksessa, ei puututa sananvapauteen, vaan liiketoimintavapauteen, vapaisiin markkinoihin, taloudelliseen vapauteen ja kaikkea sellaiseen, niin, mutta vapauteen aina. Ja käytännössä myös yksityisten ihmisten perusoikeuksiin, koska käänteinen syrjintähän aina tarkoittaa sit sitä, että jotakuta syrjitään taas hänen ihonvärinsä tai ominaisuuksiensa. Kaikki syrjintä on positiivista jonkun kannalta. Niin, ei ole. Kyllä. Mutta siis tämä on ihan, niin kuin sanoin, niin tämä on mun mielestä mielipuolista, että näin isoja ja täysin pähkähulluja asioita voi mennä läpi. Ja miten meidän, että kun meillä on nimenomaan, meidän perustuslaissa on kirjaus siitä, että ketään ei saa syrjiä sukupuolensa, uskontokunnan, minkä tahansa muun ominaisuuden perusteella. Ilman pätevää syytä, se on muistaakseni se on tämä rajaus. Jaa, no niin, sen voisi melkein sitten pois. Takaportti niin auki vasemmistoautoritaarille sitten. Kyllä. Mutta ihan se sananvapaudessakin on. Että sananvapautta, niin kuin tämä on sananvapautta, tarkempia säädöksiä annetaan lailla, mutta on se siis ihan, totta kai pitää sananvapautta rajoittaa, ja se olisi järjetön yhteiskunta, jossa sä saat sanoa ihan mitään vaan, ilman mitään seurauksia. Sä voisit myydä mitä tahansa, millä tahansa lupauksilla, asuntoja voisi myydä, tässä on 194. Kyllä. Sä voisit esimerkiksi vaihtaa Twitterinä, että te ette shadowbannaa ihmisiä. Niin, tai sä voisit vaalien alla luvata äänestäjille jonkun vappusatasen, niin, ja aivan, sitten ne olisi ihan jotenkin lankkaaseen. Onneksi ei ole se maailmassa. Joo, onneksi on lailla annettu tarkempia rajoituksia. Sitten meillä oli vielä tämä valtiovarainministeriön, mitä kutsutaan madonluvuiksi tai saatanallisiksi säkeiksi. Ja nythän tässähän on virkamies työnä siis selvitetty, että mitä olisi hyvä Suomen taloudelle. Ja nyt on tultu, mä haastattelin tänään valtiovarainministeriön, neuvottelevaa virkamiestä, kuitenkin korkealla siellä hierarkiassa, ja kysyin sitten, että kuinka huolissaan hän on Suomen taloudesta. 0 on, ei huolissaan ollenkaan, 10 on paniikki. Niin hän sanoi, että 7. Hän on 7 kohdalla huolissaan. Eihän se ollut tämä Kajanojan Lauri. Kyllä, Lauri Kajanojan. Ja hän on siis valtiovarainministeriön ylijohtaja. Ylijohtaja, no niin, joo, vielä. Ja valtion virkamiehet eivät kuitenkaan siitä kuuluisia, että he jotenkin ylireagoisivat sillä tavalla paniikinomaisesti asioihin. Aikaan valtiovarainministeriössä. Niin, mutta hän siis se sopeuttamistarvehan heidän mukaansaan 9 miljardia 2 hallituskauden aikana, niin ensi hallituskaudella 6 ja sitten 3. Ja tämä sisältää kaikenlaisia toimia. Nyt mä vaan kiinnostaa tietää, että kun tänään aikaisemmin ihan hyvin haastattelin myös muita ihmisiä, niin analysoitiin keskustan kannatusta, joka on 9%, eli nyt ollaan vasemmistoliiton kokoluokassa. Otetaan se sitten loppukevennyksiä vielä meillä. niin. Mutta se aiheuttaa kokoomuksen kannalta itse asiassa vähän kiusallisen tilanteen, koska jos kokoomus haluaisi muodostaa porvarihallituksen, niin ei ole vipuvartta enää mitä käyttää keskustasta. Eli ainoa porvarihallitus. Anna mennä, mä sanon. Ja ainoa porvarihallitus, joka olisi, on silloin
perussuomalaiset kokoomus yhdessä. Jos se aiheuttaa muunlaisia ongelmia, niin ei ole mitään, millä tavallaan uhata silloin demareita, jotka saa kuitenkin melko todennäköisesti kovan kannatuksen. Niin tämä aiheuttaa todennäköisimmäksi hallituskoalitioksi sinipunan, ja millä todennäköisyydellä sinipunassa tehdään 6 miljardin sopeutustoimet ensi hallituskaudella? Niin. No niin, se konstit on monet, sanotaan näin. Mutta mä haastan tätä analyysiä sen verran, että se, että tippuuko keskusta vaikka kokonaan puoluekartalta pois, niin on sinällään yhden tekevää. Kysymys on siitä, minne kannatus siirtyy. Jos se siirtyy kokoomuksella ja perussuomalaisille, ehkä KD:lle, niin porvarihallitus saahan kyllä pystyy. Mutta mä en tiedä, että miten millään keskustalla edes 9% kannatuksella niin olisi mitään edellytyksiä tulla mihinkään porvarihallituksen. Heitä voi enää pitää minään porvareina. Ihan niin kuin laitavasemmistolainen niin kuin sosialistien pönkkäpuolue tällä hetkellä. Ja kyse on vaan siitä, että mitkä ne valtasuhteet tulee olemaan, kun vaalit huhtikuun toinen päivä illalla on käyty ja äänet laskettu. Mutta jos me katsottiin, paljon perussuomalaisilla nyt oli Ylen... Se on 17,5 vähän päälle. Jep, 17,5, kokoomuksella 24 ja sitten KD:llä oli 4 tai jotain. No siitä voi laskea, että ei nyt olla ainakaan 50 pinnassa niin kuin vielä. Mutta kyse on nimenomaan siitä, että mihin suuntaan ne valtasuhteet heilahtaa ja mihin suuntaan ne gallupit menee. PSL:hän myös systemaattisesti se vaalitulos on jonkin verran aina parempi kuin ne gallupit. Niin kyllä. Sä oot hallitusneuvotteluissa ja sitten niin sä voisit uhata demareita, jos olisi riittävän suuri keskusta niin kumppanina siellä, niin sä voisit niin kun antaa ymmärtää, että keskustan kanssa saadaan hallitus. Me saadaan hallitus pystyyn keskusta, perussuomalaiset tai keskusta, kristilliset ja joku muu sinne vielä sitten apupuolueeksi, niin siinä on oikeistohallitus kasassa. Nyt jos keskusta putoaa sieltä pois, niin silloin sä et enää pysty tällä samalla uhkaamaan demareita, ja demarit tietää sen. No, ei toki, mutta aina on niin kuin, että voidaan me, no kun mä en tiedä, pitäisikö tätä pelikirjaa nyt avata, mä en siis tiedä, mitä puolueen sisällä on asiasta keskusteltu, mutta käyn aika paljon tietenkin keskustelua omien ystävien kanssa näistä strategisista muuveista. Että kyllähän esimerkiksi Vasemmistoliitto ja SDP, niin tulee takuu varmasti yrittämään sitä, että he yrittää leimata vihreät tämmöiseksi kaupunkimarkkinatalouspuolueeksi, joka kun vihreillä on vielä edes jonkinlaista niin kuin alavirtausta siitä, että ruvettaisiin säästää jostain, niin hehän tulee käymään vaalien alla aika ison taisto siitä, että kuka on nyt on sitten paha oikeistopuolue ja kuka on hyvä vasemmistopuolue. Mm. Tavallaan tässä voisi niin kuin hämätä sillä, että sanotaan, että me otetaan vihreät hallitukset ja jättä sitten nuoleen näppejä. Toki vihreät on ihan yhtä vasemmistopuolue kuin vasemmistoliittokin, ei siitä, mutta niin alkaa olla keskustakin. Niin mutta siis se, että mä kääntäisin sitä kysymystä vähän toisinpäin, että vaikka onkin luonnollista, että kun kokoomus on niin selkeä gallupjohtaja, niin tavallaan siihen suuntaan kääntyy ne katseet, koska he aloittavat sen tunnustelun. Mutta toisinpäin kääntäen, niin tilannehan on myös niin, että ei näillä vasemmistopuolueillakaan ole mitään edellytyksiä tällä hetkellä, jos siitä ottaa keskustan pois. Niin yli 50% parlamentaariseen enemmistöön. Ja silloinhan me ollaan tavallaan semmoisessa pattitilanteessa, missä Ruotsissakin oltiin pitkän aikaa. Paitsi sinipunalla. Eli silloin se jättää ainoaksi koalitioksi sinipunan sinne. Niin, että ellei sitten se, niin kuin, tietysti perussuomalaiset ja kokoomus, mutta jos se jostain syystä on Petteri Orpolle ongelma, niin kuin Jussi Halla-aho hänelle on ollut ongelma, Niin siinä tapauksessa ainoa mahdollinen koalitio on sinipuna hallitus. Niin se olisi tavallaan sitten kokoomus, SDP ja vihreät niin, ehkä sitten, mutta kun mä uskoisin, että SDP taas ei tule hallitukseen ilman vasemmistoliittoa, ja sitten me ollaan taas siinä perseilyssä kuin tähänkin. Joo, ja en ehkä lähtisi sinne menneisyyteen niin paljon, kaivelin niitä, että joo, on sanottu Orpon toimesta persusta, mitä sattuu, niin siis nyt eletään aivan eri vuotta. Ja ei ainakaan niin kuin kokoomuksen sisällä, kun asioita kuuntelee, niin ei mitään tämmöistä niin kuin alavirtausta on, että varmaan tuossa niin kuin Stadin vihertävimmässä porukassa niin saattaa olla jotakin antipatioita, mutta nyt kun kyse on lopulta siitä, että on pakko pystyä leikkaamaan, ja persut on kokoomuksen lisäksi ainoa puolue, joka on pystynyt tuomaan jotakin konkreettiaa sen julkisen talouden sopeuttamisen ja suhteen. Ja tavallaan niille Stadin kokoomuslaisillekin voi antaa sen synnin päästö, että ne on niitä ihmisiä, kenenkä ikkunan alla kulkee jatkuvasti natsit. Niin. He ei ole välttämättä edes ehdolla. Heillä on niin kuin omat syynsä sitten. Mutta sanon vielä sen, että se optio, millä ei yhtään
mitään, jostain kumman syystä ei Suomessa viihdytetä kuulijakuntaa, niin on siis vähemmistöhallitusoptio. Mikä tietysti tarkoittaa sitä, että oletetaan nyt sitten vaikka, että millä tahansa koalitiolla saadaan 45% kasaan. Ja sen jälkeen joudutaan neuvottelemaan erikseen aina oppositiopuolueiden kanssa, että löytyykö tukea lakihankkeelle vai ei. Mutta se olisi myös yhdenlainen tapa, sanotaan nyt sitten vaikka kokoomusjohtoiselle vähemmistöporvarihallitukselle, niin myös vastuuttaa oppositiota siitä, että ollaan menossa oikeaan suuntaan. Silloin varsinkin valtiovarainministeriön asiantuntijatieto nousisi todennäköisesti julkisessa keskustelussa arvoa arvaamattomaan, ja sen jälkeen poliitikkojen päätöksiä ja äänestyskäyttäytymistä myös oppositiosuhteen ruvettaisiin peilaamaan siihen, mikä on niin kuin tavallaan virkamiestyönä ajateltu jonkinlaiseksi pakoksi. Sitten päästäisiin oikeaan arvokeskusteluun, mikä olisi helvetin hieno mutta asia. Mutta sitä mä ihmettelen noissa vähemmistöhallituksissa, Ruotsissahan se, tai Tanskassahan se ainakin on toiminut, ja Ruotsissakin kai, mutta että sehän on automaattinen kannustin oppositiolle kaataa hallitus heti. Eli nyt sitten miksi ei oppositio yhdistäisi siinä hetkessä voimiaan, kaataisi hallitusta ja pyrkisi sitten itse luomaan uutta hallitusta? Totta kai he voi, mutta onko he niin yksimielisiä näistä asioista? Onni just sanoi, että vasemmista tarvii myös keskustaa omiin juttuihinsa, jos haluavat ajaa näitä niinkö mielipuolisia sosialistisia reformeja läpi. Onko keskusta valmis lähtemään siihen? Pystyykö he lupaamaan? No nyt tämä hallituskausihan meni hienosti, kun kaikki toimi toistensa pönkkäpuolueena ja rahaa ammuttiin tykillä pitkin Suomenniemeen. Se on mielenkiintoinen skenaario, siis mikä tuli tässä vaan puhuessa mieleen, että mitäs juuri semmoinen vähemmistöhallitus, missä olisi kokoomus, perussuomalaiset, kristillisdemokraatit ja keskusta jättäytyisi pois hallituksesta, mutta sitten tukisi sitä, niin silloin se voisi olla keskustalle ihan mielenkiintoinen vaihtoehto siinä mielessä, että he pystyisivät ehkä niin kuin nostaa profiiliansa sitten sillä, että he tukevat nyt tätä oikeistoyhteistyötä, mutta eivät mene hallitukseen, koska nyt tuli niin paljon turpaan, että he oppivat siitä viime kerrasta. Toki joo, mitä Tere sanoi tuossa edellä, että mitä aiheita meillä on olettaa, että keskusta näin toimisi, kun he on ollut valmis siunaan näin. Niin kyllä se ainakin loisi hirveän houkutuksen koko ajan kaataa hallitus, että sitten ehkä sellaisessa tilanteessa, että sitten tulisi tämmöiset Ruotsin tyyppiset blokit, selvät blokit, että sitten on oikeisto-vasemmisto blokki. Mutta se totta niin kai se niin kuin tavallaan kannustin kaataa hallitus olisi olemassa, mutta paljon enemmän silloin enemmistö oppositio joutuisi neuvottelemaan ja sopimaan asioista keskenään kuin mitä vähemmistöhallitus joutuu neuvottelemaan. Eihän vähemmistöhallitus tarvitse kuin yhdeltä puolueelta tuen minkä tahansa asian läpiajamiseen. Niin, mutta se antaisi jonkin verran pelivaraa myös siihen, että tietyissä kysymyksissä niin voitaisiin hakea tukia vaikka vihreiltä tai vasemmistoliitolta ja toisessa asiassa taas Kepulta tai RKPltä. Näin se on, mutta sitten koska hallitusohjelma on kaikille julkinen, niin ne vihreät, tai kun te menette hakemaan tukea vihreiltä, niin vihreät sanoo keskustalle, että me ei anneta tähän kysymykseen tukea, jos te ette anna tukea sitten taas tuohon kysymykseen. Totta kai, mutta sehän tekisi tästä nimenomaan niin mielenkiintoista. Mä luulen, että niin poliittinen journalismi esimerkiksi kokisi tietynlaisen renessanssin siinä, että olisi niinku intressiä kaivella, että mitä siellä niinku kulississa oikeasti on asioista sovittu. On silti ihan selvää, että verrattuna siihen meikäläiseen perinteeseen, niin olisihan se valtava muutos. Enkä oikein jaksa kyllä, jos todennäköisyyksiä pitää sanoa arvailla, niin en jaksa uskoa tämmöiseen vähemmistöhallitukseen. Tämä ainakin voisi sitä kokeilla, että se kaatuisi ja sitten luodetaan uusi vähemmistöhallitus ja silleen, että eikä se voisi. Mutta niin. Palatakseni vielä siis tähän 9 miljardin euron niin kestävyysvajeeseen. Et meillä on niin oma asiansa on tietenkin vaikka valtion budjetin alijäämä, mutta sitten tämmöinen rakenteellinen alijäämä on sitten toinen asia. Ja mielestäni tänään aamulla ennen kotoa lähtöä niin kirjoitin Facebookiin analyysin tästä tilanteesta ja näistä VM:n saatanallisista säkeistä, vaan eipä näköjään ole mennyt liveksi. Mutta se mun pointti siinä kirjoituksessa oli se, että ei kyse ole pelkästään siitä, tai että tämä tilanne mun mielestä aika oivallisesti alleviivaa sitä, että kyse ei voi olla pelkästään aina politiikassa siitä, että mistä leikataan. Että mikä se juttu on, mitä me tehdään ennen seuraavia vaaleja, vaan pitäisi pystyä poliitikkojen ajattelemaan 20, 30, 50 vuotta eteenpäin, 100 vuotta ehkä jopa niin kuin pahimmillaan. Tämmöistä poliittista elinkaariajattelua. Jos me ajatellaan nyt vaikka, että hoitajamitoitus uudistus
pahensi hoitajapulaa, sote-uudistus pahensi resurssipulaa sote-puolella, ja sitten on monta muuta niinkö typerää reformia, jotka vaan on lisännyt julkisia menoja ja veronmaksajan taakkaa ja velan ottamisen tarvetta ja kaikkea muuta. Jos nämä jutut olisi jätetty tekemättä tai ne olisi tehty fiksummin, niin meidän tilannehan olisi siis merkittävästi parempi. Ja kun me ajatellaan kumulatiivisia vaikutuksia, jos meidän alijäämä olisikin tällä hetkellä 2 miljardia euroa, 8 miljardia euroa, niin kuin valtion budjetin alijäämä. Ja sitten me oltaisikin menossa 2 miljardin euron alijäämällä kohti vuotta 2030, niin kuinka erilainen se tilanne olisi verrattuna tähän 8 miljardin euron alijäämään. Mm. Ja just tämä niin kuin alleviivaa vaan sitä, että hyvät asiat pitää saada tehtyä niin kuin välittömästi. Jos mietitään Tanskaa, joka teki omat työmarkkinareforminsa 90-luvulla, vähän samalla tavalla kuin Saksakin. Niin heillä on ollut 30 vuotta aikaa riuhtoa itsensä irti tästä niin kuin sosialistisen Suomen tämmöisestä niin kuin kurjuuskehityksestä. Siellä ollaan helvetin paljon vauraampia, mistä vaikka Miettisen Sami on puhunut koko ajan. Työllisyysaste on kroonisesti isompi. Jopa korkea veroaste, Suomea korkeampi veroaste ei haittaa ihmisten hyvinvointia samalla tavalla kuin täällä köyhässä ja vähän tienaavassa Suomessa, missä ihmiset on vaan verotettu köyhiksi ja täällä ei oikein saada niin kuin mitään aikaiseksi. Niin, mä miettisin semmoista asiaa tässä, kun vaalit lähestyy, että se alijäämä nyt on vaan yksinkertaisesti niin iso, ja virkamiesten suullakin se todetaan, että jotain tarvitsisi tehdä, niin sitä mä itse toivoisin, että nyt kun pitäisi olla kaikille selvää, että joudutaan leikkaamaan paljon ja joudutaan tekemään myös kivuliaita päätöksiä, niin vastuullisilla toimijoilla ja ehdokkailla ja puolueilla olisi vähän malttia ennen kuin aletaan dumaamaan sitä, että jos joku ehdottaa, että leikataan tästä, koska sen pitäisi olla kaikille älyllisesti rehellisille ihmisille selvää, että joka tapauksessa joudutaan leikkaamaan. Mm. Ihan sama kukaan hallituksessa, niin joudutaan tekemään kipeitä leikkauksia. Mm. Niin siinä mielessä mä kummeksun vaikka sitä, että kun nyt oppositiosta on ehdotettu merkittäviä leikkauksia vaikka johonkin Yleisradioon, niin se vasemmiston semmoinen selkärankan reaktio on aina se, että hirveä älämölö. Joo, fasismi voittaa. Hirveä älämölö, siis riippumatta siitä, että mitä ehdotetaan leikattavaa. Ja musta se ei ole silloin uskottavaa. Että jos me kaikki pystyy tarkastamaan sen, että meillä on aivan jäätävä alijäämä, niin musta nämä vasemmistopoliitikot, jotka ilmeisesti edelleen uskottelee ja käytännössä sumuttaa härskisti äänestäjiänsä, että ei meidän tarvitse leikata. Mm. Niin tai että me voidaan ottaa se rahaa rikkailta. Se on aina jotkut kasvottomat rikkaat, joilta se rahaa saadaan. Mutta vaikka me vittu niistettäisiin niinkö ylin desiili, 10%, niinkö ylin tulodesiili niistettäisiin kuivaksi ensi vuonna, niin se ei ratkaise tätä ongelmaa. Se on se niinkö ongelmien skaala. Mutta tämä on niinkö, niin, Onnin analyysi on tismalleen oikea ja että se selkäydinreaktio on se, että mistä ei saa leikata. Ei missään tapauksessa tämä fasismi voittaa heti. Ja sitten kun me ajatellaan, jos nämä leikkaukset, mitä vaikka perussuomalaiset tai kokoomus on ehdottanut Ylen rahoitukseen, niin palauttaisiin Ylen budjetin suunnilleen vuoden 2010 tasoon. Niin. Oltiinko me fasistinen valtio silloin? Voittiko natsit? Ja, no ok, Putin oli niskan päällä, mutta ollaan nyt rehellisiä. Yle osallistui tähän Putinin glorifiointiin kyllä ihan samalla mutta tavalla kuin vasemmistossa, se, vasemmistossa siis se koko logiikka on hiljainen vihapuhe rikkaita kohtaan. Et siis se ajatus on, että jos jostakin hyvätuloinen voi hyötyä, niin sitä sen ei saa antaa tapahtua, vaikka se kurjistaisi kaikkien oloja. Mm. Se on se ohjaava logiikka siellä. All right, hei, kiitoksia. Niin kuin sä piti vielä sanoa, että talousreformeissa on se hyvä puoli, että ne tapahtuu joka tapauksessa jossain vaiheessa. Joo, joku ne tekee kuitenkin, mutta päästäisiin vähän pienemmillä vahingolla. Mutta ennen kuin mennään, niin Kera Hallelta, Samman Laager ja Masis Brewerista käykää hakemassa. No niin, nyt tämä ei ole enää vaalikaranteenissa, kun Onnihan ei ole juonut mitään. Mä huijasin. Mä mä huomasin, että mulla rupesi niinku aggressiotasot nousee parin siemoksenkin jälkeen. Tässä on jotain kamppaa. Testosteronia.